Moi! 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 Käykää tilaan meidän kaikkien kanava. Mun nimi on Tatu ja voitte etsiä sen Tatun yhteenä. Niin, se on tosiaan kaikki iso kirjaimin perä. Mä oon pelaaja. Ja sitten tässä on Empu Pro Gamer, jokaisessa on väli. Mut kunhan vaan poistat Pro. Käykää myös tilaamassa ja tykkäämässä. Mut eipä tässä muuta, mennä itse videon aiheeseen. Että mitä on parasta, mitä YouTubessa voi jakaa? Mielestä paras, mitä YouTube voi jakaa on pelivideot. Koska mun mielestä paras peleissä pelivideoissa on se, että niissä on tosi paljon materiaalia. Entä sun mielestä? Mun mielestä se, että kun niitä pelejä voi pelata itsekin ja ne on vaan parhaita. Ja sit... Pelivideot, ne pelitubettajat, niin ne ei selitä mitään turhaa, ne menee suoraan pelaamaan peliä. Eli tää video oli tässä, käykää myös vielä tsekkaa meidän YouTube-kanavat. Mutta ei pitäisi muuta, kiitos kun katsoit. Kiitos! Moikka. Kiitos! Mä oon kyllä spätetään!